Joillakin aloilla maksetaan tuplapalkkaa, kun työskennellään sunnuntaisin ja pyhäpäivinä. Jos sunnuntailisää poistettaisiin, jatkaisivatko ihmiset työskentelyä pyhäpäivinä? Mitä mieltä olet siitä, että sunnuntai-lisää poistettaisiin? Ei, kyllä pitäisi poistaa. No en kyllä kannata. Vaikka en kaupa-alalla itse olekaan, mutta en kannata. No minusta se on tyhmä idea. Olen eri mieltä, ei missään nimessä. Ei kuka lähde sunnuntaina töihin sitten. Ainakin minä en lähde. Jos sunnuntai-lisää poistettaisiin, niin pitäisikö palkkoja muuten nostaa? Joo, pitäisi. Et silloin se olisi reilu ratkaisu. No se on vaikeampi yhtälö sitten kokonaisuudessaan. Palkkakulut taas nousee niin paljon sitä myötä, että en osaa ottaa kantaa. Työskentelisitkö sunnuntaisin, jos siitä ei saisi tuplapalkkaa? En työskentelisi. En työskentelisi muutenkaan sunnuntaisin. En tekisi.